Tästä tulee vähän semmonen hassuttelu. Onks tää hyvä? Se rekki päällä vaan pitäis. Noniin, käydään testaa. One take. Yeah. Mulla on stadin buleimmat byysät, nää lahkeet on niin isot, et saa mahtuu sinne ystävä. For real yo, näistä vois tehdä 4 pillifarkut. Jos sen käyttäis lahkeeseen lenksui niin tuu heti striitil kaatuu. Ei kukaan huomaa jos mulla on näistä byysistä sauma katki. Näin mene mulle edes napaa vaan ulottuu kaulaa asti. Elmol pitkä lippa, sopis näihin just se hauska lakki. Koska nää on pitemmät ku XXXL saunatakki. Kun otan lenksut pois nää pitenee vaan. Näet salee rokkais Dave Blunts tai Big X The Plug. Ja ku ilma pihal viilenee taas, niin on vihanen jos satoi tykkäjineen saa. Vaikki kabi rokkaa näit, niin jalat tänne jirol hukkuu. Vielä isompi rotsi, niin voin käyttää näitä liitopukun. Laitan nää henkarimeen sisään niin ne piiloks muuttuu teeniin. Ja yhtäkkiä kuka ei oo musta viikkoon kuullut. Laitan nää matkalaukkuun, siinä ylittyy painoraja. Sen lisäks vielä laittaminen on näis byysissä aika paha. Ekal kerral kun testasin näit piti pyytää friendiapua. Jos on käymässä torilla niin sniikkaa monta metrilakuu. Tulevaisuudessa rikki mut kunnos silloin kun jakso taittaa. Ei turvatarkastus pipaa mun pesäpallo mailaa. Tasapaino lähtee jos mul tulee humala. Ja etelän rantsussa mä lentäisin tuulen mukana. Kaikki laiton lahkeis ilman näitä ne olis sukassa. Ei soutu vene tarvii, tietsä mulla on purjeet mukana. Se on siinä.